BR Venturas. Nyt on sormi suoraksi. Mä en ite se sormi, tää on ei kätsä paikalla. No, kun menee turhaa sähköä, pidä vaan mä tökkäsen. Pidä nyt. Ai sä tökkäset? Pidä paikallas niinku viimeeks. Pidä paikallas. Ei, mä laitoin viime sitenkin sen. Et sä laittanut, kun pidä paikallas nyt. Pidä paikallas. Pidä nyt paikallas. Pidä kun menee vittu akkuun. Mä laitan ite ei kun pidä paikallas nyt. Pidä nyt. Mä laitan ite sen. Mä laitan jalkaan nyt. No pidä nyt. No pidä nyt. Vittu! Paljon se volttaa? Vissiin 7000. Käsitellä se. Märkok. Kato. Topi, mikä meininki? Mikä meissä oli? Ihan. Mikä meissä oli? Laita rintaan, niin tulee jotain synää. Hyvin pulssi nous vittu. Tulee rytmihäiriö. Vittua. No kai se nyt vähän tuntuu vittu. Ei, huomaa, että mä oon ollut tarpeeksi kännissä vielä. No otaanko tuus? Joo, niin ihan just uusiksi. Ei vitus. Anna sitä kaljaa. Siis mä haluan ihan tommosen täyden. Sattuksessa. Joo. Säällittävä. Ja kans vielä pohkeeseen, vittu mikä homma. Näytä video.